Moi, mä oon Mervi. Pari vuotta sitten mulle tuli ammatinvaihto ajankohtaiseksi. Mä oon tykännyt aina rempata, tuunata, askarella, näppärätä ja tehdä kaikkea käsille. Huomasin sitten isoa olla sisustusartesaanin koulutuksen ja laittoin paperit sisään. Opiskelussa oli ehkä parasta se, että me tehtiin ihan oikeilla rakennustyömailla opiskelut. Mä opin laatottamaan, tekemään seinäpintoja, kalusteasennusta, lattioita, restaurantia ja vaikka mitä muuta. Me suoritettiin myös esimerkiksi tulityökortti, työturvallisuuskortti ja ensiapu, joista on sitten hyötyä myöhemminkin. Valitsin itselleni myös verhoilun HOPSin tarjonnasta ja opin päällystymään huonekaluja. Koulusta sain myös lisäpotkua omiin harrastuksiini ja tein näyttötyönä ruukintuvalle valokuvanäyttelyn. Sekin oli upea kokemus ja olisi jäänyt tekemättä ilman koulua. Koulu tarjoaa myös erilaisia virikkeitä opiskelijoille, yksi niistä on vuosittain järjestettävä valtakunnallinen kulttuurikilpailu Sakustars. Minäkin lähdin sinne mukaan. Kisareissuna mä sitten huomasin pitäväni ohjaamisesta ja ajatus jäi itämään. Eipä sitten muuta kuin opettajan kanssa suunnittelemaan, ja työharjoittelussa suoritin myös käsityötaidon ohjauksen, ja se tuntuukin nyt ihan omalta alalta. Voin hyödyntää nyt kaiken oppimani ohjaajana. Jos kaikenlainen käsillä näprääminen, remontoiminen ja muu semmoinen kiinnostaa, niin kannattaa hakea YSÄOlle artisaanikoulutukseen.